No niin, tossa sitten noin markkamääräiset viimeisten käyttövuosien noin kolikkorullat, eli kolikkopötköt, mistä minä jo joku aika sitten mainitti. Ja näissä sitten näiden kokonaisten pötköjen arvo vaikuttaa suuresti niiden toi vuosi, että mitä vuotta kolikot edustaa. Sitten se kolikon nimellisarvo, siis raharullassa olevien kolikoiden nimellisarvo. Tuossa toi tommonen toi violettipötkö, niin se on ihan rahapaja pötkö, niin kuin noin kaksi muutakin tuolla. Ja tää on sitten täynnä niin yhden markan kolikoita, eli 4 × 1 markkaa, niin tässä on siis tässä näin jo 40 markaa edestä näitä yhden markan kolikoita. Nää on ihan käyttämättömiä. Ei nää ollut käytössä nää tämmöset kolikot. Toisina on semmosia kolikkorullia mainittu, missä on sillä, että näkyy vaan arvopuolet, jolloin puhutaan sokkopöskystä, koska vuosilukua silloin mahdoton tunnistaa avaamatta kolikkopötköä. Mutta silloinkin kyseen kolikkopötkö täytyy äärimmäisen varovasti avata, mutta en kyllä suosittele siihen. Silloin kolikkopötkö keräilyarvo laskee hetkessä. Eli silmissä. Sitten tässä on 5 markan Suomen rahapaja. 5 markan kolikkopötkö. Siinä lukee ihan kääreessäkin, että 40 kappaletta 5 markan kolikoita, niin se tekee yhteensä 200 markkaa. Lieväkämmin, mutta kuitenkin nämä on 70- ja 80-luvulta tuttuja 5 markan kolikoita nämä tämmöiset, nämä niin sanotut jäänsärkijävitoset. No, ei se nyt paha kämmi ole. Voi se viisaskin mennä vipuun. Siinä se näkyy se jäänsärkiä. Onko se 1977 tää vuosi tässä? Näkisin, että se on joko 1977 tai 79. Ei kun nyt tajan nähdä oikein vuosiluku. 1979 on tämän kolikkopötkön kolikoiden nimellisvuosi. Harmi, ettei se ollut se 5 markan kolikkorulla, mitä oli niin kuin halunnut. Siis tähän videomateriaaliin. Tässä on siis viimeisenä. Mutta tää on se viimeisinä markkavuosina käytössä ollut 10 markan kolikko. Siis kolikkopötkö. Ja siinä on 40 × 10 markkaa.
Ja tässä on 400 markkaa yhteensä tämmöisessä rullassa. Voi vaan kuvitella mitä on ollut, kun on pankissa pyytänyt ja sitten on täytynyt se kolikkopötkö nimellisarvo niin pulittaa, että saa tämmöiseen 400 markan hinta se 10 markan kolikkopötköön sit itelleen. Niin tämmöisestä on täytynyt 400 markkaa maksaa pankille. Esimerkiksi antaa pankkineidille 4 kappaletta noita Sibeliuksia. Koska siihen aikaan 100 markan jiin Sibeliukset oli ihan käypää valuuttaa kanssa. Siinä on tämän kolikon kääntöpuoli näkyvissä. Se näkyy täällä toisellakin puolella. Pystyisinkö minä tästä... Täytyy varoittaa liikaa hiplattua kolikkoa tossa. No, täytyy toivoa, että sitten näkyy sitten toi noin, täytyy tarkistaa videokuvassa se, mutta joo, eli jatkuu. Elikkä tää 10 markaa, tää tämmönen, missä on tää näin, tää hieno teemakin sitä paitsi, niin tässä on 2001 vuosi. Oikeastaan tämmönen 10 markan kolikkopötkö, mikä on 2001 vuoden edustaja, niin se on kyllä arvokkaampi. Mä sanon syyn sille. 2001 vuonna niin lyötiin 10 markkasia huomattavasti vähempi, koska niiden lyöntimäärä alettiin jo vähentää, koska sit vuonna 2002 oli tulossa toi euroaika. Se semmonen se, missä on norppavitos ja niin, siinä se 5 markan, sen 5 markan kolikkopötkössä tää värikuuraus on aika lailla samanlainen, eli ruskee. Yhden markan kolikkopötkössä se on taas tämmönen lila ja niin kuin sanoin, ja 10 markan kolikkopötkössä se on taas tommonen lohenpunainen tai tommonen vähän vaaleanpunaisen vivahteinen. Mutta jos niinku kysyntää tulee siis sinänsä kiinnostuksen osalta, niin mä voin lisääkin laatia videoita näistä tämmöisistä raharullista, noista vanhemman aikakauden. Että kannattaa ihan kommentoida, sana on vapaa.